Joo, eli siis nämä kaikki 3 kappaletta on Rotan vuosi -nimiseltä levyltä, jonka äänitin yksin kotona keväällä 2020. Alkoi olla tekeminen vähissä, niin mulle tuli silleen 2 viikon aikana semmoinen piikki, että nyt piti säveltää ja sanottaa levyllinen musiikkia ja sitten myös äänittää se mahdollisimman nopeasti. Eli äänittämiseen meni sitten toiset 2 viikkoa. Tuo ensimmäinen kappale, Oi miten ihanaa, niin se ehkä voisi sanoa, että siihen tiivistyy sen koko albumin henki ehkä parhaiten. Että uskon, että se on monille aika samaistuttava tunne, semmoinen jotenkin vähän todellisuuden hämärtyminen, kun jotenkin tuntuu, että koko arjen logiikka muuttuu aika paljon. Joillain se on tietysti muuttunut paljon enemmän kuin toisilla, mutta kaiken merkityksellisyyden ja oman itsen merkityksellisyyden pohdinta ehkä siinä kappaleessa kuuluu. Ja semmoinen toisaalta semmoinen epätoivo ja vähän semmoinen lopullinen kyynisyydelle antautuminen, mutta sitten myös semmoinen joku uhmakkuus, mikä tulee siitä. Ja toinen kappale, Älä itke sana, on mielenkiintoinen monella tapaa. Mä en tiedä, pitäisikö olla niin kuin Guinnessiin yhteydessä, mutta tämä saattaa olla maailman ensimmäinen K-pop-idolista kertova folk-kappale. Se kertoo siis korealaisen Twice-tyttöbändin Sana Minatosakista, joka on Japanista alun perin kotoisin. Ja siihen kappaleeseen tiivistyy myös sellaiset pohdinnat jotenkin omasta muusikkoudesta ja lauluntekijyydestä. Ja silloin koronakeväällä, kun Rotan vuosikin syntyi, niin mä tosiaan tein sitä levyä ja ainoa musa, mitä mä kuuntelin, oli siis korealainen popmusa, koska jotenkin se tarjosi jotain sellaista eskapismia, mitä mä tavallaan kaivasin siinä vaiheessa. Ja erityisesti Twicein musaa tuli kuunneltua todella paljon. Ja jotenkin semmoinen kontrasti ehkä siinä, että itse äänittelin himassa semmoista lofi folk-albumia ja mietin, että onko mulla enää ikinä tässä maailmassa töitä. Ja saman aikaan näin, miten Korean puolella koneisto vaan jyllää ja rahaa kulkee. Sitten viimeisenä tuo Saari-niminen kappale on mun henkilökohtainen suosikki Rotan vuosi-levyltä. Siinä on koottu oikeastaan kaikki mun pahimmat pelot. Eli se on sikäli hyvin henkilökohtainen. Lisäksi myös kyseinen saari on todellinen saari. Ja se oli mulle tärkeä paikka, kun mä vielä asuin mun edellisessä kodissa viime vuoden puolella. Siinä kappaleessa kuuluu sellaista jotenkin lohduttomuutta, mutta sitten yhtä lailla lohtua. Itse mä koen jotenkin nämä kaikki kappaleet semmoisena lohtumusiikkina ja koko sen Rotan vuosi-albumin. Semmoiset, niin kuin musta tuntuu, että sellaiset korona-albumit, niin ne ehkä ei tuu sitten tulevina vuosina ikääntymään välttämättä kauhean kauniisti, mutta semmoinen oli pakko tehdä ja semmoinen tuli. Aika tärkeää aikaa semmoinen jotenkin, että kaikki menee nurin ja jotenkin on ikään kuin pakko kääntää koko elämä ikään kuin sisäänpäin. Niin se oli itse asiassa jotenkin parhaimmillaan hyvin jotenkin semmoinen, ja tietysti kun oli terveenä täysissä sielun ja ruumiin voimissa, niin se oli jotenkin semmoinen ironista kyllä jopa tervehdyttäväkin kokemus välillä. Välillä tietysti sitten pää meinasi hajota ja yksinäisyys tavallaan on aina läsnä, mutta mulle jotenkin koko viime vuoteen ja siihen kevääseen ja koko siihen albumin musiikkiin liittyy myös aika tärkeitä ja rakkaita muistoja. Ja mä oon iloinen jotenkin, että siitä on olemassa tommonen dokumentti nyt, että tältä se kuulosti musiikin muodossa. Siellä levyllä on vielä semmoinen kappale kuin Niin kauan kuin taivasta riittää, mikä on se ehkä semmoinen tavallaan optimistisin ja positiivisin jotenkin summaus siitä kaikesta. Ja mulla on joku semmoinen taito lauluntekijänä saada mun kappaleiden nimet ja tekstit kuulostaa aika ajoin siltä, että niissä olisi joku tosi hengellinen ulottuvuus. Joko yksittäisillä sanoilla tai sitten semmoisilla, en tiedä. Nykyään en esimerkiksi uskalla enää käyttää sanaa kirkkaus. Mutta tosiaan joo, en tosiaan itse, en harjoita mitään uskontoa, en ole uskonnollinen tyyppi, mutta ehkä
mulle tavallaan ehkä jotenkin musiikki itsessään on lähempänä jotain semmoista niin kuin uskontoa tai uskonnollista mulle. Niin ehkä semmoinen hartaus jonkun musiikin tai elämän äärellä, niin se on semmoinen, mikä ehkä kuuluu sieltä. Mikä voisi tosiaan, että sieltä, että jos mun niin kuin systeemistä tulee ulos joku sanakirkkaus, niin en mä tiedä. Se voisi ehkä olla tavallaan sen tavoittelemista. Nämä biisit ja se koko albumi, niin tavallaan ne vertautuu mun ensimmäiseen soololevyyn nimeltä Syksy. Koska silloin se tavallaan viitekehys oli se, että mä olin hirveän nuori ja mulla ei ollut kauheasti kokemuksia mistään. Joten tavallaan se, että mistä oli helppoja jotenkin silleen miellyttävää kirjoittaa lauluja ylipäätään, oli jotenkin semmoinen niin kuin oma lähiympäristö ja semmoinen niin kuin oma jotenkin emotionaalinen maailma. Mikä oli tavallaan, mä oon niin kuin sit myöhemmin sanon leikillä, että se on niin kuin albumi ei yhtään mistään. Mutta tavallaan musta tuntuu, että se Rotan vuodessa ja noissa kappaleissa on jotain hyvin samaa. Että se on tavallaan, kun ei voi kokea jotain semmoisia suuria dramaattisia tunteita jotenkin, en mä tiedä, ihmissuhteiden äärellä. Niin sitten se on niinku tosiaan ollut semmoista, että katse kääntyy jotenkin sisäänpäin ja semmoiseen omaan välittömimpään ikään kuin henkiseen ja fyysiseen läheisyyteen, mitä ikään kuin on. Ja sieltä niinku ehkä se musiikki on tällä kertaa tullut. Se voi olla, että sitten kun toivottavasti tämä kaikki on jossain määrin ohi, niin en tiedä, sit tulee jotain ihan niin kuin bilemusaa seuraavaksi. Toivottavasti saa nähdä.